Niin niistä täytyy varmaan tehdä sitten, onko sulla luettelo niistä? Joo, mulla on luettelo. Joo, eli nyt on taiteilija Lihavainen on lahjoittanut ison määrän teoksia, 40 maalausta, jotka sijoitetaan sitten Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin ja Oulun kaupungin sairaalan tiloihin. Että sairaanhoitopiirin kanssa on sovittu, että he saavat käydä täältä sitten katsomassa, että mitkä on millekin osastolle sitten mieluisia. Voisitko siellä vaikka kierrättääkin osastolle toiselle, että tulee joo. Vähän vaihtelua. Mä luulen, että se ilahduttaa kyllä varmaan ainakin niitä ennen kaikkea, jotka pidempään joutuu vaaratasossa elämästään viettämään ja ei pääse sitten erikseen kulttuurin auttamaan. Niin mulla on yksi arkkitehtikipasto täynnä jälkeen jäänyttä grafiikkaa. Ja niin hassulta kun se tuntuukin, niin siis se taide on niin kuin tietyn tyyppinen tuska sille omistajalle, koska siitä täytyy pitää huolta. Ja se tuntuu surkealta sitten, jos se on jossain komerossa tai laatikossa, eikä kukaan sitä näe, että tuntuu, että se on vähän niin kuin taiteen tappamista. Itse asiassa mä olen pitänyt, kun mä olen sairaus omalla, on ollut ongelmia lahjoitustapahtuman järjestämisessä, niin täällä on karitaatillista nyt sitten. Joo, me ollaan sovittu tuon sairaanhoitopiirin johtajan kanssa, että sieltä sitten tullaan noutamaan ja sijoitetaan ne. Et mä voin pyytää, että he vaikka kirjaa ylös, että missä osastoilla niitä sitten on, niin on sitten tiedossa. Joo, voi käydä katsomassa tietenkin. Oletko hänen isä vai? Kyllä olen.